jatketaan puhumista talous- ja raha-asioista. But first, a few words in English. I apologize for my international subscribers that lately I have mostly made videos in my native language, mainly for the Finnish audience in Finnish. But now things are changing a bit because with the help of AI, I'm providing English subtitles for most of my videos. That is the plan. So, including this one. I hope that helps you to gain something valuable from my videos. Mä käsittelen asioita laajalla siveltimen vedolla ja perustuen siihen, mitä mä olen oppinut netistä katsomalla podcasteja ja dokumentteja ja muodostamalla niistä kokonaiskuvaa. Raha ja maailma on ollut hyvin pitkään vahvasti sidoksissa toisiinsa, niin että se raha määrittelee aika pitkälti sitä meidän maailman kuvaa. Meillä on maailman pankki, meillä on maailman sotia, meillä on maailman järjestys. Ja nämä kolme hyvin intiimisti liittyy toisiinsa. Monet katsojista muistaa tuolta 2-3 vuoden takaa tällaisen herran kuin Rainer Fulmich. Ja hänen tiiminsä järjesti tällaisen näytösoikeudenkäynnin näitä koronatoimien järjestäjiä ja toteuttajia vastaan. Ja se, että se oli näytösoikeudenkäynti, tarkoitti, että se ei ollut virallinen, juridisesti pätevä oikeudenkäynti, jolla oikeasti voitaisiin asettaa tuomioita. Mutta se ei ollut mikään turhanpäiväinen projekti, ja se materiaali, mitä siihen kerättiin, niitä lukuisia todistajia, jotka todistivat oman tieteen alansa asiantuntemuksella ja ymmärryksellä hyvin painokkaasti, että mitä kaikkea silloin näissä koronatoimenpiteissä tehtiin väärin ja mikä siellä oli hyvinkin rikollista koko ihmiskuntaa vastaan. Ja se vaikuttavin oli tällainen nainen, joka puhui nimenomaan taloudesta, ja hän oli todella pätevä taloustieteilijä toisin kuin minä. Ja se todellakin niin kuin, mullisti mun käsitystä siitä, miten vahvasti siinä koronahässäkässä oli kyseessä taloudelliset motiivit. Jos heittäydytään sinne vuoden 2020 alkuun. USA:n presidenttinä oli silloin Donald Trump, joka nyt on palaamassa ruoriin. Ja Donald Trumpin politiikka oli muun muassa sellaista, että siellä ei aloiteta uusia sotia ja mieluummin lopetetaan niitä entisiäkin. Ja tämä on epäilemättä yksi niistä painavista syistä, minkä takia Trumpia niin hirveästi savustettiin ulos ja mustamaalattiin hänen ensimmäisen kautensa aikana. Hän ei halunnut sotia. Ja se ei käy laatuun, koska sodat, erityisesti tämmöiset isot, paljon aseita vaativat, paljon ihmisuhreja vaativat, paljon taloudellisia tappioita tuottavat sodat ovat oleellisia maailman järjestykselle ja maailman pankille. Ja
kun puhutaan taloudellisia tappioita, niin ne taloudelliset tappiot lankeaa niille alueille, niille maille, joissa soditaan tai jotka investoi tosi paljon niihin sotiin. Sen sijaan niille kuninkaille ja kuningattarille, jotka operoi ja pyörittelee ja suunnittelee, niin niille se motivaatio on taloudellinen voitto ja toisaalta tämän maailmanjärjestyksen, tämän rahahegemonian ylläpitäminen ja pyörittäminen yhä edelleen isommilla kierroksilla. Sehän on aikaa sitten ohitettu se vaihe, että tämmöiset kansalliset valtioiden velat voitaisiin maksaa takaisin. Se on tyystin mahdotonta, kun puhutaan miljardeista, joidenkin valtioiden tapauksessa sadoista miljardeista, joidenkin toisten tapauksessa. Sitä rahaa ei synny mistään. Sen sijaan järjestetään uusia sotia, joilla sitä velkataakkaa lisätään ja sitä systeemiä ajetaan yhä ahtaamalle ja se yhä enemmän kerääntyy sitten se pääoma niille, jotka ovat sitä pienilukuista eliittiä, joilla on se asema, että he pystyvät toisaalta rakentamaan ja suunnittelemaan ja pyörittämään ja rahoittamaan näitä sotia, toisaalta hyötymään taloudellisesti muun muassa asekaupasta ja siitä rahanpesusta, mitä tehdään näissä sotakeskittymissä ja yleensäkin tietenkin siellä, missä on sota, niin siellä pystytään, kun se huomioi ja kaikki resurssit menee siihen sotimiseen, niin siellä sen sotanäyttämön kulissien takana pystytään puuhaamaan kaikenlaista korruptiota, jota ei pystytä valvomaan. Edelleen jos ajatellaan sitä tilannetta 2020 ja vedoten tähän todistajaan, joka oli näissä näytösoikeudenkäynneissä mukana, laitan hänen nimensä tuohon alle näkyville ja vaikka naamansakin tuohon, niin hän toi hyvin painavasti esille, että tuohon aikaan 2019-2020 USA:n talous oli todella kuralla ja todellisen valtavan kriisin äärellä, joka oli vielä paljon isompi kuin se vuoden 2008 kupla, joka poksahti. Ja hän toi esille muun muassa sitä, että miten valtavasti siellä tarvittiin rahaa eläkkeiden maksamiseen. Ja se oli ihan sietämätön taakka sille kokonaistaloudelle se valtava määrä, niin kuin mitä piti olla siellä eläkerahastossa sitä rahaa, jotta voitaisiin asiallisesti hoitaa nämä eläkeläisten maksut. No se oli yksi osa sitä. Ja silloin tarvittiin kipeästi jonkinlaista maailmanlaajuista selkkausta, mielellään sotaa, joka toisaalta veisi sen kansainvälisen huomion siihen kaoottisuuteen ja niiden ongelmien näennäiseen ratkaisemiseen. Niitähän sitten globaalistisen politiikan näkökulmasta ei tietenkään haluta ratkaista, mutta osa sitä sotien orkestrointia on se, että järjestetään tämmöisiä rauhaan pyrkiviä toimenpiteitä ja annetaan yleisön ymmärtää, että esimerkiksi myymällä sotilaallisia varusteita, aseita, muonaa ynnä muuta sinne sotivalle jommalle kummalle osapuolelle tai jopa siellä niin kuin sitten hys myöskin toiselle osapuolelle, niin että sillä tämmöisellä toimenpiteellä jollakin tavalla oltaisiin niin kuin rauhan asialla. Mielenkiintoinen yksityiskohta oli, että tammi-helmikuussa Netflixillä pyöri tämmöinen erittäin vaikuttava, hyvin henkevä sarja. Ja tässä semmoinen pieni spoileri, jos haluat, en nyt edes mainitse tämän sarjan nimeä, mutta saatat jo arvata, mistä on kysymys, niin voit skipata tästä seuraavat muutaman minuutin. Eli
nyt tulee sellainen spoileri tästä sarjasta, että siinä tämä henkinen mestari, guru, lähestyi USA:n presidenttiä ja sai USA:n presidentin vakuutettua siitä, että sodat pitää lopettaa. Ja tämä tapahtui sen sarjan loppuvaiheessa, aivan siellä lopussa. Ja sarjalle oli suunnitteilla jatkoa, mutta rahoitus sarjalta evättiin, mikä varmaankin osittain johtuu siitä, että se sarja nousi erittäin suureen suosioon. Ja tällaistahan ei haluttu, että kansa suuremmassa määrin rupeaa pasifistiseksi. Varsinkaan USAssa, joka on pitkään ollut se, joka näitä maailman suuria sotia rahoittaa ja niistä taloudellisesti hyötyy. No, nyt tilanne oli samaan aikaan se, että USAssa oikeasti oli presidentti, joka ei halunnut rahoittaa sotia. Ja niinpä se niin sanottu deep state, syvä hallitus tai varjohallitus, joka siellä taustalla pyörii kaiken takana ja vetelee narusta näitä sätkyukkoja, jotka mediassa esittää viisaita suuria propagandasanojaan, niin siellä piti kehitellä nyt jonkinlaista toisen tyyppistä sodankäyntiä. Ja miten se sitten tarkalleen ottaen meni, sitähän ei kukaan tiedä, mutta aivan selkeästi oli suunnitteilla biologinen sota, jota valmisteltiin syksyllä 2019 tämä Event 201 tapahtumalla, mutta kuitenkin osana tätä tällaista biologisen sodankäynnin suunnittelua oli Gain of Function -tutkimus, jota oli tehty USAssa, mutta joka USAssa sitten kiellettiin, kuinka ollakaan virusten tarttuvuuden ja tappavuuden lisääntymiseen tähtäävä tutkimus kiellettiin aatella. Ja niinpä se siirrettiin tuonne Kiinaan, USA:n vihollismaahan numero 1, joka oli nimenomaan silloin 1920 se vihollinen numero 1, kun Venäjästä ei oltu vielä tehty kaikkien maailman pahuuksien syntipukkia. Ja kiinalaisessa laboratoriossa Wuhanissa sitten tapahtui joulukuussa 2019 sellainen, mun nähdäkseni, mullehan näytettiin se myöskin unessa ja olen sitä käsitellyt, jos joku haluaa siitä tietää, sielunpuu.net mun blogiteksteistä löytyy tämmönen teksti kuin Pieleen mennyt laboratoriokoe. Ja tässä mun nähdäkseni se tapahtui hallitsemattomasti ja vahingossa, jossa nähtiin, että tästä saadaan näppärästi semmoinen kansainvälinen pandemia-paniikki aikaiseksi. Eli siinä oli sotilaalliset intressit, motivaatiot olivat pitkälti samat, mitä sodan järjestämisessä, eli taloudelliset motiivit, entisen maailmanjärjestyksen ylläpitäminen tai uuden maailmanjärjestyksen aloittaminen. Ja mä huomaan, että tästä on tulossa taas aika pitkä video, että tämäkin saattaa sitten jatkua uuteen jaksoon tässä vaiheessa. Sanon myöskin, että tässä välissä olen julkaissut rahaa käsittelevän videon Puhuva Plus-kanavalla, joka siis löytyy tuolta sielunpuu.net kautta videot sivulta. Ja sieltä kahvikupin hinnalla kuukaudessa saat syventäviä tietoja, videoita näihin teemoihin, mitä näissä julkisissa videoissa käsittelen. Ja tietenkin nyt yhtenä motivaationa oli myöskin se, niin irvokkaalta kuin se kuulostaa, mutta turhapa tätä nyt on enää peitellä,
oli iäkkään väestön karsiminen pienemmäksi. Ja USA, joka oli nimenomaan kuseessa eläkemaksujen kanssa, niin mitenpäs kävikään niin, että USAssa kuoli suhteessa väkilukuun enemmän ihmisiä kuin missään muualla maailmassa. Ajatella, että esimerkiksi lukuisissa Afrikan maissa, köyhissä maissa, joissa ei ollut resursseja rokottaa ihmisiä kuin ihan hyvin pieniä määriä verrattuna siihen, mitä vauraissa länsimaissa, niin siellä kuoli paljon vähemmän ihmisiä kuin USAssa, joka on näitä maailman kehittyneimpiä ja vauraimpia lääketieteellisestikin toimivia mukamas valtioita. Se on todella irvokasta sodankäyntiä, jossa poiketen tavanomaisesta rintamasodasta valtaosa kuolonuhreista oli iäkkäitä, kun taas rintamasodissa valtaosa kuolonuhreista on työikäisiä miehiä. Ja näin tällaisessa tilanteessa sitten saatiin Trumpin suosiota alaspäin ja nostettua demokraattinen presidentti USA:n kärkeen jatkamaan sodan pyörittämistä ja maailmanjärjestyksen ylläpitämistä sotien avulla. Ja tosiaan tietysti siinä ensimmäisen parin vuoden aikanahan koronamaailmansodalla pötkittiin aika pitkälle. Se aiheutti mukavasti miljardivelkoja sinne ja tänne, mukaan lukien tietysti meidän rakkaalle kotimaallemme, jota pyöritti täällä tavallaan Naton paikallisedustajana tämmöinen viehkeä neitonen Sanna Marin, joka oli sattumoisin WEF:n ja Klaus Schwabin oppilas. Ja nyt kun puhutaan uudesta maailmanjärjestyksestä, niin WEFhän ei sitten kauheasti kursaillut siinä uuden maailmanjärjestyksen markkinoimisessa esitellessään uutta uljasta maailmaa tuonne viimeistään vuoteen 2030, jolloin sinä et enää omista mitään. Ja se ajatus, että ihmiset eivät enää, että yksityisomistaminen poistetaan, niin se on nimenomaan uusi maailmanjärjestys, koska se edellyttää täysin totaalista muutosta siihen, miten raha maailmaa pyörittää. Eli viedään loputkin voimavarat yksityisiltä ihmisiltä osallistua sen omilla ratkaisuillaan sen maailman talouden pyörittämiseen. Ja niin sitten tapahtui eräänä päivänä, että korona oli lypsetty loppuun ja siinä varmaan odoteltiin, että kuinka pitkään sitä voidaan venyttää ennen kuin riittävän paljon, riittävän vakuuttavia tahoja tai riittävän suuria väkimääriä nousee barrikaadeille, että niitä ei saa enää pidettyä kurissa, kun he yrittävät puhua totuuksia siitä, millä tavalla tätä maailmaa pyöritetään. Ja olenkin vitsaillut siitä, että kun tammi-helmikuussa Suomeen rantautui tämä Kanadasta lähtöisin oleva Freedom Convoy liikehdintä, ja samaan aikaan alkoi vähän niin kuin tirsumaan läpi tuonne mainstream-mediaan koronakriittistä materiaalia uskottavilta tahoilta, niin silloin ensinnäkin päästettiin hanat virtaamaan, eli poistettiin koronarajoitukset ja sillä saatiin aikaan siihen mennessä monissa maissa, myös Suomessa, kaikkein korkein ylikuolleisuuden lisääntyminen, kun tämä tehtiin juuri silloin, kun koronaa oli kaikkein eniten liikenteessä. Ja kuten olen tuonut monissa videoissani esille, niin koronahan lisääntyy aina sitä myötä, mitä enemmän ihmisiä rokotettiin.
tiedettiin, että aina kun tuli uusi rokoteaalto, niin perässä tuli uusi tarttuvuus- ja kuolleisuusaalto. Ja tällä tavalla sitten oli saatu tämä koronan leviäminen huippuunsa ja ajateltiin, no nyt on hyvä kohta sitten vapauttaa nämä ihmiset näistä tästä koronaikeistä ja päästää heidät vapaasti tartuttamaan toisiaan. Ja sovittiin, että nyt ei sitten mediassa puhuta enää mistään ylikuolleisuudesta. Kun se oli uusi asia, niin jokainen yksittäinenkin kuolema piti välttää, mutta nyt kun porukkaa kuolee 1000 kertaa enemmän, niin sillä ei ole enää merkitystä. Ja kun sillä rupesi kuitenkin joidenkin mielestä olemaan merkitystä, niin Sanna Marin sitten pirautti globaalisti veljelleen Putinille ja sanoi, että oliko sulla niitä suunnitelmia sinne Ukrainaan hyökkäämisen suhteen, että nyt olisi sopiva aika, koska nyt pitäisi saada huomio pois tästä pandemiapläjäyksestä. Toisaalta tämä on osittain huulenheittoa, eli osittain myöskin oli kyseessä varmastikin propaganda ja tämmöinen manipulointi, jolla usutettiin Putinia juuri tuohon aikaan hyökkäämään hyvin samantyyppisellä strategialla, kuten olen eräässä aikaisemmassa videossani tuonut esille, kuin millä saatiin Saksa provosoitua hyökkäämään Puolaan. Kun sinne on asettumassa tällainen presidentti, joka on painokkaasti tuonut esille, että aikoo lopettaa Ukrainan sodan ja aikoo olla aloittamatta uusia isoja sotia tai militaristisia operaatioita ylipäätänsä, on jopa vilautellut Naton lakkauttamisella, mikä olisi tietysti todella hurja asia, niin Trump ja Trumpin joukothan toki ovat perillä siitä, miten Maailmanpankki, miten maailmanjärjestys toimivat ja miten merkittävä osa maailman sodilla tai muuten merkittävillä isoilla sodilla, jotka vetää kansainvälistä rahaa sinne alueelle, miten suuri merkitys niillä on maailmanjärjestykselle, maailman talouden ja yleensä koko rahakonseptin, pankkirahakonseptin ylläpitämiselle. Kun katsotaan sitä tosiasiaa, että mitä raha on, ja siitä yhtälöstä otetaan tämä sotien ylläpitävä vaikutus sen systeemin kannalta, niin mitä siitä jää jäljelle on sellainen mahdoton yhtälö, jossa lama ja inflaatio lisääntyy, ja kun kansalaisten maksukyky vähenee, niin silloin yritysten kannattavuus vähenee, erityisesti pienyritysten. Mutta nyt olen katsonut tässä joitakin videoita tuolta eri puolilta maailmaa, esimerkiksi Kanadasta, Itävallasta, Australiasta, joissa on talous todella pahassa tilanteessa. Ja tämä on nyt maailmanlaajuinen ilmiö. Ja me nähdään se Suomessa hyvin. Me nähdään se, kuinka voimakkaasti elintarvikkeiden hinta on noussut. Me nähdään se, kuinka sähkön hinta on noussut. Eli elinkustannukset yleensä ottaen on valtavasti noussut. Samaan aikaan tukia leikataan. Ihmisten voima, ihmisten valta vaikuttaa asioihin sitä myötä vähenee, koska heillä yhä enemmän menee resursseja vaan siihen hengissä pysymiseen ja oman perheen talouden ylläpitämiseen. Ja sehän on selvää, että kun näissäkin, mitä mä katoin, että siellä Itävallassakin on jopa kuulemma supermarkettiketjuja mennyt tai menossa konkurssiin. Eli ihan, että kun ihmiset ostaa vähemmän elintarvikkeita, niin siellä rupeaa jo isommatkin firmat menee konkurssiin. Ne, jotka on olleet siellä just, että saa sen oman talouden tai perheen tai oman yrityksen talouden pidettyä niin kuin kasassa, niin ne ensimmäisenä sieltä niin kuin sitten kaatuilee nurin. Ja sitten tämä sama koskee valtioita. Katsoin myöskin semmoista videota, jossa
aiheena oli, että 10 valtiota, jotka todennäköisimmin ensimmäisinä romahtaa. Ja nyt tässä tilanteessa USAssa Trump aikoo pelastaa USAn talouden pitkälti kaupallisin keinoin asettamalla valtavia tariffeja ulkomaan tuonnille. Siellä pyritään myöskin pelastamaan ennen kaikkea se oman valtakunnan talous ja kurittamalla ulkomaan kauppaa, joka sitten todennäköisesti vaikuttaa negatiivisesti myös Suomen talouteen, koska vähintäänkin sitä kautta, että se vaikuttaa Euroopan yleiseen talouteen negatiivisesti. Mutta siellä myöskin tiedetään se, että nämä on tämmöisiä väliaikaisia ratkaisuja, että USA ei voi niin kuin irrottautua maailmanlaajuisesta rahajärjestelmästä, että siellä ollaan kyllä myöskin suunnittelemassa uutta maailmanlaajuista niin kuin rahajärjestelmää, joka ei ole pelkästään nyt sitä, että ruvetaan siirtymään esimerkiksi kryptovaluuttaan tai poistamaan käteistä. Se ei vielä niin kuin ole uusi maailmanjärjestys, sehän on vaan vaikuttaa siihen tapaan, millä sitä rahaa pyöritetään paikasta toiseen. Ja tätä tukee esimerkiksi se, että siellä ei hirveän tarkasti nyt Trump ja Trumpin porukat ole antaneet tietoa siitä, että millä konsteilla nimenomaan he aikovat sen Ukrainan sodan lopettaa. Ja tämä saattaa olla syy siihen, että sitä ei anneta sitä tietoa, se, että siihen liittyy joku sellainen taloudellinen uudistus, muutakin kuin se, että laitetaan näitä niin kuin tariffeja, jolla niin kuin saadaan sitten tavallaan se myöskin Venäjä taloudellisesti ahdinkoon, että niillä ei enää ole varaa sotia, koska se ei enää toimikaan se entinen systeemi, jossa sodat tuottaa rahaa ja rahat tuottaa sotaa. Ehkä se nyt ei ollut vahinko, että se meni noin päin ensin. Kun tämä on tullut tämmöistä tosi synkkää tavaraa, mistä mä oon tänään tässä videolla puhunut, niin meidän täytyy aina muistaa se, että se on sellaista teatteria, missä minä en halua olla mukana ja minä en tunnista inhimilliseksi, sydämelliseksi toiminnaksi. Ja mä sitoudun noudattamaan rakkauden ja sydämen tietoisuutta ja toteuttamaan sitä mun lähipiirissä, mun perheenjäsenten, mun ystävien kanssa, mun itseni kanssa. Ja luotan siihen, että tämä murros, missä maailma nyt on, niin se on väistämätön osa sitä elämän kokemusta, mitä tänne ollaan tultu kokemaan, ja väistämätön osa semmoinen niin kuin tietynlainen kujanjuoksu, mitä sitten tämä taloudellinen kurimus voi monelle olla, jonka kautta me niin kuin puoliväkisinkin ruvetaan palaamaan semmoiseen suoraan ihmisten väliseen yhteyteen, yhden köyden vetäminen, toistemme tukeminen, sen talouden jakaminen, sitä, että ne joilla on enemmän rahaa, mistä ne onkin sitten kertynyt, niin ne jollakin tavalla tukee sitten niitä, joilla sitä rahaa ei ole, mutta jotka taas voi vastapalvelukseksi antaa sitten jotain muuta. Eli tämmöinen inhimillisempään kulttuuriin palaaminen. Ja muista tosiaan, että liittymällä sielunpuu.net kautta videot sieltä löytyvälle Puhuva Plus-kanavalle, niin saat 10% alennuksen kaikista Puhuva Puu sielunpuu tuotteista ja palveluista. Ja samalla tuet sitä, että minäkin voin jatkossa näitä videoita pusertaa ulos maailmalle. Törmäillään missä törmäillään. Turvallisesti ja terveellisesti. Moi!